No niin, tervetuloa tähän luennolle. Aloitetaan oikeudellisesta ratkaisusta ja oikeuslähdeopin perusteista. Ja se, mitä tällä oikeudellisella ratkaisulla tarkoitetaan, on se, että käytännössä se vaatii aina jonkunnäköistä oikeudellisen ajattelun taitoa. Voidaan ajatella, että jos kuka tahansa voisi pelkästään Finlexiä tai Minilexiä lukemalla tehdä minkä tahansa oikeudellisen ratkaisun sillä tavalla juridisesti pätevästi, niin oikeastaan mun oma ammattikunta olisi tietyllä tapaa täysin tarpeeton, koska maallikko voisi tehdä nämä ratkaisut omatoimisesti. Oikeudellisen ajattelun ytimessä voidaan ajatella olevan oikeuslähde, tulkinta ja argumentaatio-opit, joihin seuraavissa moduuleissa sitten mennään syvemmin vielä toki sisälle. Ja nämä opit on sellaisia, mitkä ohjaa sekä niin kuin oikeustieteilijöitä, jotka tekee tällaista tutkimusperusteista työtä, eli esimerkiksi systematisoi meidän oikeusjärjestelmää ja kehittää erilaisia oikeusteorioita, kuin myös sit meitä lain soveltajia, esimerkiksi vankilassa työskentelevää virkamiestä. Eli myös tavallaan ihan kenttätasolla, ihan sama millä tasolla työskennellään, oli kyse sitten vartijasta tai vaikka käräjäoikeuden tuomarista tai korkeimman oikeuden tuomarista, niin ne täsmälleen samat opit ohjaa sitä oikeudellisen ratkaisun toimintaa. Ja niistä me ei voida luopua missään tilanteessa, vaan virkamiehenä meidän on aidosti hallittava se, mitä me tehdään ja millä tavalla me muodostetaan se juridisesti pätevä argumentti missäkin tilanteessa. Ja jos työskentelee missä tahansa tehtävässä, jossa käyttää julkista valtaa tai tekee hallintopäätöksiä, niin nämä on tultava tietyllä tapaa selkärangasta. Kun puhutaan oikeuslähdeopista, tarkoitetaan että tavallaan sitä, että mitkä ovat niitä lähteitä, mitä voidaan juridisen argumentaation perustana käyttää. Eli kun sitä oikeudellista ratkaisua tehdään, niin mitkä on niitä aineistoja, mihin me voidaan tukeutua, jotta se ratkaisu on oikeudellisesti pätevä. Ja siinä myös määritellään se, että minkälainen painoarvo eri oikeuslähteillä on. Tähän palataan kohta myöhemmin lisää. Sitten tulkintaopit määrittää sitä, että miten tätä aineistoa, mikä me ollaan hyväksytty nyt oikeuslähteeksi, niin kuinka sitä tulee tulkita ja miten näitä yksittäisiä oikeuslähteitä sitten eri tilanteissa tulee soveltaa. Eli voidaan ajatella siitä, että sillä tavalla, että ensin pitää määrittää se aineisto, mikä on sovellettavaa oikeuslähdettä, ja sen jälkeen meidän pitää vielä tulkita se valittu oikeuslähde oikein. Ja se, mihin me tarvitaan näitä tulkintaoppeja, on siihen, että hirveän monesti lainsäädännössä on erilaisia ilmaisuja, joilla ei ole minkäännäköistä sellaista kovin eksaktia sisältöä. Esimerkiksi termi välittömästi, mitä se tarkoittaa missäkin kontekstissa. Onko välittömästi tunnin sisällä vai kuukauden sisällä? Viivytyksettä tarkoittaako se taas tunnin sisällä vai ehkä 3 tunnin sisällä? Eli tavallaan se, että lainsäädäntöä ei koskaan voida kirjoittaa tarpeeksi yksityiskohtaisesti, jotta sitä voitaisiin suoraan soveltaa jokaisessa mahdollisessa tilanteessa tulkitsematta sitä lainsäädäntöä. Ja kolmantena sitten nämä argumentaatio-opit vielä määrittää sen, että millä tavalla meidän tulee perustella se meidän valitsema tulkinta. Eli voidaan ajatella, että ensin pitää katsoa, että mitkä on ne oikeuslähteet, joita me voidaan siinä tilanteessa käyttää, mitkä siihen soveltuu. Sen jälkeen meidän pitää miettiä, että miten me sitä tulkitaan sitä lähdettä, mitä me ollaan päätetty soveltaa. Ja viimeisenä sitten argumentaatio-opit vielä määrittää sen, että millä tavalla meidän tulee viranomaisena perustella se ratkaisu, johon me ollaan päädytty, tai lain soveltajana. Ja ratkaisun tulee olla aina Ratkaisun on aina oltava kontrolloitavissa ja toisaalta sillä tavalla selkeä, ja sen tulee osoittaa asianosaisille, että minkä takia se asia on ratkaistu siten, kun se on ratkaistu. Eli voidaan ajatella, että silloin kun me perustellaan, eli käytetään näitä argumentaatio-oppeja, niin me ajatellaan tavallaan kaikki kansalaiset tai kuka tahansa, joka sen hallintopäätöksen tai jonkun muun ratkaisun lukee, niin että se on meidän yleisö, ja sen yleisön pitää ymmärtää ja yleisön pitää hyväksyä se, että tämä ratkaisu on tehty oikein, se on perusteltu oikein, siinä on käytetty oikeita oikeuslähteitä, ja niitä on tulkittu oikein, ja argumentaatio on se, millä me perustellaan se sitten mahdollisimman aukottomasti toki.
Ja se, mikä tavallaan erottaa maallikon ja ammattilaisen näissä asioissa on myös se, että ammattilainen ymmärtää, että laki ja oikeus on kaksi eri asiaa. Hirveän monesti maallikot ajattelee, että on olemassa pykäliä ja sitten sieltä vaan valitaan se sopiva ja that's it, ja sitten se soveltuu siihen tilanteeseen, jos soveltuu ja näin poispäin. Ammattilaisella on kyky nähdä kokonaisuus. Meillä pitää olla kyky ymmärtää, että miten joku yksittäinen pykälä esimerkiksi istuu siihen koko oikeuden sellaiseen kudosrakenteeseen, millä tavalla mitkäkin lait vaikuttaa keskenään toisiinsa, mihin kaikkialle meidän pitää paneutua siinä, kun me mietitään, että miten tätä tulkitaan. Eli tavallaan se, että ammattilaisen tulee ymmärtää se kokonaisuus ja hallittava se ja katsottava sitä hyvinkin objektiivisesti, mikä ei aina ole kovin helppoa. Ja toki pitää myös muistaa se, että joissain tilanteissa se lain henki voi mennä lain kirjaimen edelle, eli ammattilaisella pitää olla myös kyky ymmärtää se, mitä sillä lainsäädännöllä on haettu, miksi tietty säädös on säädetty ylipäänsä tai tietty säännös on säädetty. Eli on hallittava etenkin se oman alansa oikeudellinen kokonaisuus äärimmäisen hyvin, jotta pystyy sitten tulkitsemaan niitä säännöksiä siten, kuin ne on tarkoitettu silloin, kun ne on säädetty. Ja ammattilaisen tehtävä on selvittää voimassa olevan oikeuden sisältöä nimenomaisesti sen tulkinnan avulla. Siinä on sitten eroa tietenkin, että onko kyseessä tämmöinen teoreettinen oikeustieteilijä, joka selvittää sitä esimerkiksi tutkimalla lainsäädäntöä, tutkimalla ja systematisoimalla, vai onko kyse lain soveltajasta, joka sovelluskäytännön kautta tavallaan muokkaa sitä, että miten sitä lakia noudatetaan tai sitä sisältöä tulkitaan. Oikeudellista ratkaisutoimintaa tapahtuu oikeastaan kaikilla oikeuden foorumeilla, ja kun puhutaan näistä eri tällaisista yläfoorumeista, niin voidaan ajatella, että se jakautuu siviili-, rikos- ja hallintoasioihin, ja varmasti luonnollisesti kaikille selvää, että oikeudellista ratkaisutoimintaa tapahtuu näillä kaikilla. Ja tässä Tällä kurssilla keskitytään luonnollisesti hallintoprosessiin, koska se on se, minkä kanssa me toki viranomaisina ollaan tavallaan eniten tekemisissä. Hieman tässä kyllä välillä ehkä saatetaan viitata myös rikosprosessiin, koska se on siinä mielessä tärkeää, että sieltä saattaa tulla jotain esimerkiksi virkamiesoikeudellisia juttuja, mitkä on olennaisia tuossa meidän virkamiesosiossa, mutta pääsääntöisesti pysytään tässä hallintoprosessissa. Ja aina kun hallintoviranomainen tekee päätöksen, se on aina oikeudellinen ratkaisu ja sen tulee silloin noudattaa näitä edellä mainittuja oppeja. Eli siellä pitää olla oikeat oikeuslähteet, noudattaa annettuja tulkintaoppeja ja argumentaatio-oppeja, ja sen päätöksen pitää olla sellainen, että se on asianosaisille ja yleisauditoriolle hyvin ymmärrettävä ja oikein perusteltu. Sisällöllisesti oikeudellinen ongelma ratkaistaan aineellisen oikeuden perusteella, ja äärimmäisen tärkeää on hallita ne opit, jotka sitten määrittää oikeudellista päättelyä, ja ne on osattava ilmaista ratkaisun perusteluissa. Eli ei riitä se, että teillä pään sisällä on se tieto, että miten tämä tehdään, vaan se on osattava myös kirjoittaa auki. Ja sen takia tämän opintojakson tehtävissä on harjoituksia, joissa pyritään siihen, että aidosti pitää käyttää näitä opittuja oikeuslähdeoppia, tulkintaoppia, argumentaatio-oppia, jotta te pystytte luomaan sellaisia hallinnollisia päätöksiä sitten kun virka etenee, että ne on ymmärrettäviä, aineellisoikeudellisesti päteviä ja niissä on käytetty oikeita argumentaatio-oppeja taustalla. Oikeuslähdeopilla tarkoitetaan siis sitä, että mitkä on niitä oikeuslähteitä, joita me voidaan oikeudellisen ratkaisutoiminnan pohjana käyttää. Pohjoissuomalaisessa oikeudellisessa ratkaisutoiminnassa juontaa juurensa 70-80-luvulle, ja oikeustieteilijät on toki tässä vuosien saatolla esittäneet tämän perinteisen tämän oikeuslähdeopin rinnalle vaihtoehtoisia täydentäviä ajattelutapoja, mutta tämä 70-80-luvulla kehitetty oikeuslähdeoppi on kuitenkin sellainen, mitä on pidetty pedagogisesti hyvinkin pätevänä opettaa, ja
tavallaan vaikka oikeustieteilijät on viime vuosikymmeninä kehittänyt koko ajan eteenpäin näitä erilaisia tapoja, vaihtoehtoisia täydentäviä ajattelutapoja, niin siitä huolimatta tämä petschenikiläis-aarniolaisen oikeuslähdeopin perusajatuksella on edelleen meidän oikeuskulttuurissa hyvin vahva asema, ja sitä usein opetetaan myös yliopistoissa, ja sitten vasta jos mennään oikeusteoriassa hirveän paljon syvemmälle, niin sinne tuodaan sitten niitä elementtejä muualta, eli se on katsottu, että se on niin pedagogisesti hyvinkin pätevä tapa opettaa sitä. Ratkaisutoiminnassa tämän perinteisen oikeuslähdeopin mukaan tulee kiinnittää ratkaisuperusteiden velvoittavuuteen, eli puhutaan oikeuslähteiden eri velvoittavuuden asteista, ja sillä tarkoitetaan sitä, että mikä merkitys ja painoarvo millekin oikeuslähteelle annetaan, kun sitä päätöstä tehdään. Ja tämän opin tavallaan se vahva ydin on se, että siinä jaetaan eri oikeuslähteet vahvasti velvoittaviin, heikosti velvoittaviin, sallittuihin ja kiellettyihin oikeuslähteisiin. Ja tätä jaottelua on oikeustieteessä toki kritisoitu esimerkiksi siksi, että riippuen vähän oikeuden alasta, niin vaikkapa kansainvälisellä oikeudella, kuten Eurooppa-oikeudella, voi olla hyvinkin erilainen painoarvo toisella oikeuden alalla ja sitten taas toisella oikeuden alalla, sillä ei ole juurikaan niin paljon painoarvoa. Ympäristöoikeus on hyvä esimerkki, missä EU-oikeus on sellainen hyvin vahvasti velvoittava oikeuslähde, se on jatkuvasti huomioitava, mutta sitten taas esimerkiksi jollain toisella, kuten vaikka rikosoikeudessa, EU-oikeuden merkitys on hirveän paljon vähäisempi. Toki sillä on merkitystä, mutta se ei ole samalla tavalla siellä keskiössä koko aikaa. Ja tämä on sitten aiheuttanut sen, että tämä meidän tämmöinen perinteinen oikeushierarkia, pyramidi, niin se ei enää ehkä pidä täysin paikkaansa, koska siinä tosiaan ongelmaksi tulee se, että ne kansainväliset säännökset on hirveän vaikea asettaa siihen pyramidiin mitenkään kovin vakuuttavasti, eli täysin perustellusti, että mikä se niiden oma paikka on. Ja tämä on ehkä se suurin kritiikki. Ja toinen ongelma nähdään olevan sit siinä, että se on tarkoitettu sellaiseksi yleiseksi opiksi, ja kun puhutaan oikeustieteessä yleisistä opeista, niillä tarkoitetaan siis sitä, että ne koskee kaikkia oikeudenaloja, vaikka eri oikeudenaloilla tosiasiassa voi olla pikkasen erilaisia painotuksia, että minkälainen merkitys annetaan millekin oikeuslähteelle, ja tämä petschenikiläis-aarniolainen oikeuslähdeoppi ei siis huomioi tätä eri oikeudenalojen eri luonnetta. Oikeuslähteiden keskinäinen painoarvo voi siis vaihdella, eli tämä on hyvin tämmöinen yleiskuvaus siitä, että mihin tämä petschenikiläis-aarniolainen malli perustuu, ja on huomioitava, että oikeuden alasta riippuen painoarvo voi olla hieman erilainen. Ja kolmas kritiikki kohdistuu sitten siihen, että tavallaan tuossa perinteisessä mallissa oikeuslähteet nähdään tietyllä tapaa hyvin lineaarisesti selkeässä hierarkiassa, jolloin tällaista oikeuden kudos- ja verkostorakennetta ei hirveän hyvin tunnisteta siinä, mikä aiheuttaa sitten taas ongelmia lähinnä oikeustieteilijöille. Huolimatta näistä kritiikeistä, niin tämä on hyvin laajasti opetettu malli ja käytämme sitä myös tässä esityksessä, mutta pyydän huomioimaan, että jos teitä esimerkiksi kiinnostaa enemmän oikeusteoria tai tämmöinen oikeusteoreettinen keskustelu, niin tämä on semmoinen aihe, mistä voi sukeltaa hyvinkin syvälle, mutta tavallaan tämä pelkistetty malli toimii äärimmäisen hyvänä tällaisena yleisesityksenä, kunhan huomioi nämä edellä mainitut 3 rajoitusta ja kritiikkiä, jota sitä kohtaan on esitetty. Tässä kuvassa on esitetty nyt tämä pyramidi, josta äsken puhuin, eli tavallaan tämä oikeuslähteiden hierarkia, ja kuten huomataan, siellä on vahvasti velvoittavat, heikosti velvoittavat, sallitut ja kielletyt oikeuslähteet kuvattuna. Ja vahvasti velvoittavia oikeuslähteitä on ennen kaikkea siis kirjoitettu laki, ja myös meidän perustuslain mukaan kaiken julkisen vallan käytön tulee perustua lakiin, ja tämä löytyy perustuslain 2 pykälästä, ja tämä on toki kaiken viranomaistoiminnan pohja, eli ihan sama mitä me tehdään, kun me julkista valtaa käytetään, niin sille on oltava lainsäädännössä pohja. Ja vahva velvoittavuus tarkoittaa sitä, että tämä on aina se meidän ensimmäinen oikeuslähde, johon me tukeudutaan, ja me ei oikeastaan voida
toimia sitä vastaan. Jos laki sanoo jotain, niin me ei voida tulkita sitä vastoin tai toimia vastoin, mitä laki sanoo. Ja monet ylikansalliset oikeuslähteet on vahvasti velvoittavia, eli esimerkiksi Euroopan ihmisoikeussopimus on tällainen ylikansallinen vahvasti velvoittava oikeuslähde. Ja tämä näkyy myös siinä, että kaikki valtiosopimukset, mitkä Suomi ratifioi, niin ne tuodaan osaksi meidän omaa lainsäädäntöä ja ne löytyy Finlexistä, nämä kaikki meidän valtiosopimukset. Eli ne on osa meidän kansallista lainsäädäntöä, vaikka ne on tällaisia ylikansallisia sopimuksia. Eli kaikki perustuslaki, ylikansallinen säädöstö, sitten tavalliset lait, asetukset, jotka on annettu lain nojalla, ne on kaikki vahvasti velvoittavia oikeuslähteitä. Ja sen verran vielä tähän, että kun puhutaan Euroopan unionin oikeudesta, niin on huomattava, että siellä asetukset on tavallaan sitä kaikista vahvimmin velvoittavaa lainsäädäntöä, koska asetukset on sellaisia, mitkä annetaan ja niitä on sovellettava jäsenvaltioissa suoraan. Eli kun EU antaa jonkun asetuksen, niin se tarkoittaa sitä, että jäsenvaltiot ei voi mitenkään muuttaa sitä. Sitten taas direktiivit on niitä, että EU antaa jonkun tavoitteen tai päämäärän, johon jokaisen jäsenvaltion tulee toiminnallaan pyrkiä, mutta jäsenvaltio itse saa valita sen keinon, jolla tähän päämäärään lainsäädännössä pyritään ja mitä lakeja sen jäsenvaltio saa itse siis valita, että millä lainsäädännöllisin keinoin siihen tavoitteeseen pyritään. Ja toisaalta sitten taas, jos jäsenvaltio jo toteuttaa sen direktiivin tavoitteen nykyisellä lainsäädännöllä, niin silloin jäsenvaltion ei tietenkään tarvitse tehdä enää mitään, vaan se koskee sitten se direktiivi vaan niitä jäsenvaltioita, joissa tätä tavoitetta ei ole vielä lähdetty toteuttamaan. Mutta asetukset on sitä suoraa ja vahvasti velvoittavaa oikeutta, kun taas sitten kotimaisessa lainsäädännössä asetukset on lain alapuolella. Että on semmoinen, mikä on hyvä huomioida, että on aina tavallaan omassa päässä selvä kuva siitä, että missä kontekstissa ollaan. Että puhutaanko unionin oikeudesta vai puhutaanko sitten kotimaisesta oikeudesta. Ja vahva velvoittavuus tosiaan tarkoittaa tiivistetysti sitä, että se ratkaisu tulee aina perustaa lainsäädäntöön tai muihin vahvoihin tämmöisiin lainsäädäntöön rinnastettaviin oikeuslähteisiin, kuten... Voi vittu, mä aloitan, joo. Vahva velvoittavuus tarkoittaa siis sitä, että kun me tehdään sitä ratkaisua, niin sen tulee aina perustua johonkin vahvaan oikeuslähteeseen, oli se sitten kotimaista lainsäädäntöä tai vaikka Euroopan unionin asetus. Eli nyt jos te teette esimerkiksi vankilassa päätöksen, niin olette varmaan ne, jotka on vankilassa ehkä ollut töissä, huomannut, että siellä meidän tietojärjestelmässä valmiiksi voi valita sen lain kohdan, eli sen pykälän, mihin se ratkaisu perustuu. Ja tämä on nimenomaan se ensimmäinen osa sitä oikeudellista ratkaisutoimintaa, että me oikein tunnistetaan se lainkohta, mihin me vedotaan tässä ratkaisussa, eli löydetään se oikeuslähde. Ja seuraavat tässä pyramidissa on siis heikosti velvoittavat oikeuslähteet, ja niillä ei ole samanlaista muodollisesti vahvasti velvoittavaa asemaa kuin näillä äsken mainituilla vahvasti velvoittavilla oikeuslähteillä, luonnollisesti ehkä nimikin sen jo sanoo, mutta kuitenkin niin näillä heikosti velvoittavilla me pystytään sitten hakemaan niitä oikeudellisia argumentteja sen meidän ratkaisun tueksi. Eli tosi harvoin meillä on sellaista tilannetta, että se itse laki suoraan tosiaan kertoisi, että mistä tässä on kyse ja millä tavalla tämä tietty asia pitäisi ratkaista, jonka johdosta me joudutaan sitten paneutumaan myös niihin heikosti velvoittaviin oikeuslähteisiin. Ja tällä tarkoitetaan sitä, että kun me ollaan nyt ensin tunnistettu sieltä se lain kohta, se voi olla vaikka joku tietty pykälä tai tietyn pykälän momentti, me ollaan tunnistettu se, niin sen jälkeen meidän pitää selvittää niiden heikosti velvoittavien oikeuslähteiden kautta hieman sitä, että voidaanko me sitä lainkohtaa käyttää ja mitä sillä lainkohdalla on haettu. Ja heikosti velvoittavia on esimerkiksi lainvalmisteluaineisto, joka lienee se yksi tärkeimmistä tämmöisistä heikosti velvoittavista oikeuslähteistä. Ja sitten näistä valmisteluaineistosta tärkeimpiä on ehdottomasti hallituksen esitykset sekä eri valiokuntamietinnöt ja lausunnot, jotka siitä kyseisestä hallituksen esityksestä on annettu. Ja
Hallituksen esityksessä on aina mainittu tavallaan siellä yksityiskohtaisissa perusteluissa se, että mikä sen tietyn lainkohdan tavoite on ollut, miksi se on säädetty, mitä sillä lainsäätäjä on halunnut ilmaista tai saavuttaa. Eli nyt jos me mietitään jotain lainkohtaa, niin meidän pitää avata se hallituksen esitys ja katsoa, että hei hetkinen, miksi tämä on säädetty ja millä tavalla mä tulkitsen tätä vahvaa oikeuslähdettä niin, että me säilytetään siinä meidän ratkaisussa se lainsäätäjän tavoite, mikä sille on asetettu sille kyseiselle lainkohdalle. Samoin tällaiset ennakkoratkaisut, lähinnä korkeimpien oikeuksien ja Euroopan unionin tuomioistuimen ja Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ratkaisut ovat tällaista heikosti velvoittavaa, eli niitä tulee soveltaa myös kansallisessa ratkaisukäytännössä ja niitä voi käyttää apuna silloin, kun perustellaan jotain ratkaisua. Korkeimman oikeuden ennakkoratkaisuilla on hieman painavampi arvo oikeuslähteenä johtuen siitä, että korkeimpaan hallinto-oikeuteen ei ole tällaista, se ei ole varsinainen ennakkoratkaisutuomioistuin, koska sinne ei ole tällaista yleistä valituslupajärjestelmää. Eli korkeimpaan oikeuteen asia voi edetä ainoastaan silloin, jos siihen saadaan valituslupa. Ja valitusluvan voi saada vain, jos sillä tapauksella on semmoinen ennakkoratkaisuluonne. Eli rikoksen vakavuus tai tapauksen vakavuus ei mitenkään määritä sitä, että mitkä asiat etenee korkeimpaan oikeuteen, vaan nimenomaisesti se, että onko sillä joku ennakkoratkaisuluonne. Ja koska korkeimpaan hallinto-oikeuteen tällaista yleistä valituslupajärjestelmää ei ole olemassa, niin se tarkoittaa, että korkeimman hallinto-oikeuden ratkaisut ei ole siinä mielessä niin painavia ennakkoratkaisuja kuin korkeimman oikeuden. Ja vielä tuosta korkeimmasta hallinto-oikeudesta sen verran, että ne ratkaisut, jotka siellä vuosikirjassa julkaistaan, niin niillä on yleensä katsottu, että niillä on niin kuin painavampi arvo kuin sitten tällaisilla ei-vuosikirjaratkaisuilla. Eli nämä on sellaisia pieniä nyansseja, mitkä sitten toki suhteellisen harvoin ehkä tulee käytännössä käyttöön, mutta että ne on ehkä hyvä kuitenkin tiedostaa, että jos on joku vaikeampi oikeudellinen ongelma ja pitäisi miettiä siihen ratkaisua, niin sitten tavallaan se, että jos siitä on samankaltaisesta tapauksesta vaikka 2 korkeimman hallinto-oikeuden ratkaisua, josta toinen on vuosikirjaratkaisu ja toinen ei, niin sitten ehkä sille vuosikirjaratkaisulle siinä tilanteessa voi antaa suuremman painoarvon. Sitten sallittuja oikeuslähteitä on oikeastaan kaikki muu oikeudellinen materiaali, jolla on tämmöinen oikeudellinen luonne ja niillä on tämmöinen oikeudellinen auktoriteetti, mutta ne ei kuulu 2 edelliseen kategoriaan. Näitä voisi olla esimerkiksi ministeriöiden ohjeet, oppaat, ylimpien laillisuusvalvojien kannanotot, eli eduskunnan oikeusasiamiehen, oikeuskanslerin kannanotot, hovioikeuden ratkaisu voisi olla tämmöinen sallittu oikeuslähde ja oikeuskirjallisuus, tämän tyyppiset. Eli tämä nyt aina vähän sitten tietenkin riippuu, että mitä me tulkitaan. Eli jos on kyse jostain tosi uudesta lainsäädännöstä tai uudesta muutoksesta, mikä on ollut vasta hetken voimassa, niin se tarkoittaa toki sitä, että meillä ei välttämättä siitä kyseisestä aiheesta ole vielä juurikaan korkeimpien tuomioistuimien ratkaisuja, koska yksinkertaisesti mikään asia ei ole vielä ehtinyt sinne asti, se on suhteellisen pitkä prosessi. Tällöin voi olla täysin perusteltua vedota hovioikeuden tuomioon, vaikka se ei ole tämmöinen edes heikosti velvoittava oikeuslähde, mutta se voi antaa osviittaa siitä, että miten tuomioistuimet on nähnyt sen asian. Käräjäoikeuden tuomioihin en juurikaan vetoaisi. Voi olla tosi harvinaisia tilanteita, missä niitä voi käyttää oikeudellisen argumentaation perustana, mutta en kauhean helposti siihen lähtisi. Eli jos on joku tosi uusi lainsäädäntö, uusi pykälä, whatever, niin silloin toki se hallituksen esitys, muut valmisteluasiakirjat, niin ne on ehkä ne ensisijaiset, mutta sitten jos siitä asiasta on joku kannanotto vaikka eduskunnan oikeusasiamieheltä, niin silloin kannattaa siihen toki vedota, koska se on oikeastaan ainoa tulkinta, joka siitä asiasta on vielä tehty.
Myös oikeuskirjallisuuden kohdalla niin suosittelen, että jos on joku etenkin vähän vaikeampi ongelma, niin luette mahdollisimman laajasti eri oikeustieteilijöiden näkemyksiä, koska kaikilla on vähän erilaiset painotukset. Esimerkiksi Tuomas Ojasella, Martin Scheininilla saattaa olla tosi semmoinen perus- ja ihmisoikeuslähtöinen painotus omassa tulkinnassaan ja argumentaatiossaan, kun sitten taas vaikka Tolvasen Matilla saattaa olla semmoinen ehkä vähän enemmän viranomaislähtökohtainen, hän on pitkän linjan syyttäjä, niin näkyy tavallaan se hänen taustansa siellä. Eli voi olla hyvin erilaisia tulkintoja samasta asiasta, riippuen vähän siitä, että miltä katsantakannalta se oikeustieteilijä sitä asiaa katsoo. Ja mitä enemmän te luette niitä tekstejä, kannanottoja, niin sitä helpompi teidän on muodostaa sitten se teidän oma näkemys siitä asiasta ja toisaalta oppia perustelemaan ne teidän näkemykset oikeudellisesti pätevällä tavalla. Ja sen takia suosittelen lämpimästi, että luette oikeudellista kirjallisuutta, artikkeleita, tämän tyyppisiä asioita niin paljon kuin yksinkertaisesti jaksatte. Ja etenkin kun omaan alaan tulee muutoksia, niin luette aina sen hallituksen esityksen ja mielellään myös ne valiokuntalausunnot ja mietinnöt. Myös tämmöinen vakiintunut hallintokäytäntö voi toimia sallittuna oikeuslähteenä siinä mielessä, että se tuo sellaista ennakoitavuutta ja pysyvyyttä siihen hallintotoimintaan. Eli ajatellaan, että kansalaisella on varma tieto siitä, että millä tavalla hallintoviranomainen tulee sen asian ratkaisemaan. Eli jos ollaan aina noudatettu jotain tiettyä kaavaa joka kerta vuosien ajan tietyssä asiassa, niin sen yhtäkkinen muuttaminen täysin perusteetta ei kyllä mene läpi, vaan siihen pitää olla sitten aidosti perustelut olemassa. Ja ennen vanhaa vielä katsottiin, että maan tapa on rinnastettu vähän niin kuin oikeuslähteeksi, mutta tälle ei enää nykyään ole kauhean suurta käytännön merkitystä. Ja kiellettyjä oikeuslähteitä on toki kaikki semmoinen, mikä ei ole oikeudellista argumentaatiota, millä ei ole minkäännäköistä tällaista oikeudellista auktoriteettia. Eli esimerkiksi poliitikkojen yksittäiset mielipiteet, muut täysin maallikon joku mielipidekirjoitus jossain, niin niitä ei koskaan voi käyttää oikeuslähteenä. Eli kun argumentoidaan, niin me ei voida vedota vaikkapa pääministerin puheeseen, koska pääministeri ei ole tämmöinen henkilö, joka tekisi oikeudellista tulkintaa. Sitten vielä on huomioitava soft lawn merkitys, ja soft lawlla viitataan tällaisiin kaikkiin joustaviin säännöksiin, eli semmoisiin, mitkä ei ole juridisesti sitovia, mutta jotka voi vaikuttaa siihen tulkintaan. Esimerkiksi vankilassa työskenneltäessä tai vankeuslakia muutettaessa, niin vaikkapa Nelson Mandela-säännöillä on merkitys siihen, että mihin suuntaan meidän lainsäädäntö on kehittynyt, vaikka nämä on vähimmäissuositukset, eli näillä ei ole mitään oikeudellista sitovuutta, mutta ne on tällaista soft lawta, joka ohjaa niitä tai lainsäädännön kehityksiä, mitä eri maissa on tapahtunut. Ja soft lawn käyttö ei ole täysin ongelmatonta. Siihen voi liittyä esimerkiksi oikeusturvaongelmia nimenomaan tästä syystä, että ne ei ole juridisesti sitovia ne asiakirjat. Mutta määriteltäessä esimerkiksi tällaisia termejä kuin kohtuuton, niin voidaan sitten hakea sitä sisältöä myös sieltä soft law-asiakirjoista. Ne on tosi hankalia tilanteita tietyllä tavalla nimenomaan sen juridisen sitomattomuuden takia, mutta nämä kannattaa pitää mielessä. Siitä on kirjoitettu enemmän tuolla teidän priimassa ja suosittelen huomioimaan ne, mutta myös muistamaan sen, että ne voi aiheuttaa niitä oikeusturvaongelmia. Eli lähtökohtaisesti vedotkaa etenkin hallintopäätöksiä tehdessä noihin edellä mainittuihin vahvasti ja heikosti velvoittaviin oikeuslähteisiin. Ja jos niitä on niukasti tai niiden avulla ei päästä lopulliseen ratkaisuun tai pystytä argumentoida sitä oikeudellista päätöstä täysin pätevästi, niin sitten ottaa sinne niitä sallittuja mukaan, kuten vaikka eduskunnan oikeusasiamiehen kannanottoja. Ja tässä nähdään hyvä esimerkki siitä, että millä tavalla eri oikeuden aloilla näillä on hieman erilainen painoarvo, koska esimerkiksi vankiloissa tai lastensuojelussa eduskunnan oikeusasiamiehen kannanotoilla on aika suuri painoarvo ja meillä usein ohjeet ja määräykset noudattelee sitä, mitä ylimmät laillisuusvalvojat on
sanonut, ja tämä niin kuin, on semmoinen erityispiirre sitten taas meidän alalla, että se on melko lailla, ei nyt vahvasti velvoittavaa oikeutta, mutta rinnastettavissa melkein noihin niin kuin heikosti velvoittaviin. Eli se, että jos me toimitaan vastoin kuin eduskunnan oikeusasiamies on linjannut, niin sille pitää olla jo niin kuin todella painavat perusteet ja todella pätevät oikeuslähteet ja argumentit, jotta me voidaan niin tehdä. Samanlaista ilmiötä ei välttämättä ole sitten vaikkapa siellä ympäristöoikeudessa. Seuraavaksi mennäänkin sitten sinne tulkintaoppeihin seuraavassa moduulissa.